Moikka! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Ensinnäkin mä haluan kiittää teitä ihan mielettömästi siitä, että seuraatte mua. Jos oot uusi seuraaja, niin tervetuloa ihan sikana tälle mun kanavalle puhumaan läskipositiivisuudesta ja seuraamaan mun elämää, I guess. Ja jos oot pitkäaikainen tilaaja, niin kiitos ihan mielettömästi, että oot jaksanut näiden mun videoiden parissa viettää aikaa. Semmosena tilapäivityksenä, että mä oon seuraavaksi ostamassa semmosen pokkarikameran, millä mä pystyn tekemään My Day-videoita, koska sitä on multa ihan mielettömästi pyydetty, että pääsitte vähän seurailemaan, että mitä mun tylsässä arkielämässä tapahtuu. Niin sitä pohjustaakseen me tänään... Mulla on huulipuna hampaissa. Niin sitä pohjustaakseen me tänään tavataan mun kissat. Tiedoksi kaikille, mulla on 3 kissaa, Latte, Limppu ja Plini. Ja mulla on aikaisemmin ollut myös 4. kissa, Mokka, joka on nyt 1,5 vuotta sitten jouduttiin lopettamaan, koska se oli tosi vanha. Kaikki mun kissat on eläinsuojasta otettu. Jos ootte hankkimassa eläintä ja teille ei ole väliä siitä, että onko se niin kuin näyttelykissa tai teille ei ole ihan niin hirveästi väliä, että miltä se näyttää, niin ottakaa ihmeessä eläinsuojasta kissa. Varsinkin Lahden alueella mä oon kuullut, että on tosi paljon ongelmaa siitä, että ihmiset hylkää kissoja tosi paljon, niitä ei arvosteta ja niitä jätetään tonne pitkin poikin kesämökkejä ja pientareita ja niissä on varsinkin nyt näin kesän jälkeen ihan hirveä piikki niissä tilastoissa, joten jos vaan pystyt, niin adoptoikaa kissa ja adoptoikaa se mielellään sieltä vanhemmasta päästä, vaikka ne saattaisikin olla vähän epäsosiaalisempia. Aloitetaan siitä mun ensimmäisestä kissasta, eli Mokasta. Mokka. Mokka ja Latte oli siis molemmat täysikäisiä, kun ne tuli meille. Niiden iästä ei ollut tietoa, ja ne oli otettu huostaa semmoisesta perheestä, missä niistä ei pidetty hyvää huolta ja ne piti piilottaa sieltä omistajalta siellä suojassa semmoiseen erikseen laitettuun huoneeseen, ettei se vaan niinku tuu sinne paikalle ja näe niitä siellä. Eli ne oli ihan poliisin kautta otettu huostaa. Ja meillä ei ollut mitään kärryä mun silloisen tyttöystävän kanssa, että minkä ikäisiä ne on, mutta se me tiedettiin, että Mokka oli jo niinku seniorikissa. Ja se oli maailman niinku ihanin kissa ikinä. Se oli hirveän sulkeutunut. Se oli kauhean ahdistunut. Mulla kesti 8 kuukautta, että se antoi ottaa syliin. Eikä se kauheasti tykännyt koskemisesta muutenkaan. Ja mun kaikki kaverit pelkäs sitä ihan mielettömästi. Mun pikkusisko etenkin, joka tulee edelleenkin vahtimaan noita mun kissoja silloin, kun me ollaan poissa kotolta. Niin se pelkäsi sitä niin paljon, että se hädintuskin uskalsi antaa niille ruokaa. Ja sillä oli vielä semmoinen tuima katse, että se katsoi niinku tosi pahasti aina kaikkia, jotka uskalsi niinku lähelle. Ei se aggressiivinen ollut. Se oli mulle varsinkin, se oli niinku jotenkin ihan leimaantunut muhun. Niin se oli maailman rakastavaisin kissa ikinä. Se nukkui mun tyynyn vieressä ja tuli syliin ja sellainen oikein kaukaa jo tuli katsomaan, että missä mä menen. Se oli paras. Ei siitä koskaan oikein pääse yli, kun tommosen niinku perheenjäsenen, nyt mua alkaa taas itkettää. Se oli ihan kauheata. Ja se oli vielä kesken mun niinku viimeistä vuotta tuolla ammattikorkeassa, kun mun piti mennä lopettamaan se. Ja mä oon edelleenkin sitä aika rikki. Latte tuli siis samaan aikaan tämän Mokan kanssa. Me adoptoitiin se tuolta Fesyltä. Latte on ihan mielettömän kaunis. Ne on molemmat Mokan kanssa noita Venäjän sinisiä, mutta koska niillä ei ole papereita, niin ne ei ole niinku näyttelykissoja, eikä niillä saa tehdä pentuja, koska kaikki suojan kautta tulevat noita kissat steriloidaan. Eli mulla ei ollut niinku mahdollisuuttakaan tehdä niillä pentuja. Ja Latte on ihan mielettömän ihana. Mä hain sen tähän nyt. Tässä on Latte. Ei. Latte on ihan mielettömän ihana kissa. Hän on mummu jo. Hän on jo 9. Ainakin. Ja Latte on siis ollut mulla 6 vuotta kohta. Ja sä haluat mennä pois. Latte pörisee ihan hirveästi. Se tykkää kauheasti olla sylissä. Nyt se ei tykkää olla sylissä, kun mä en suostu antaa niille ruokaa ennen kuin tää video on tehty.
hän tietää kovasti, että hän näyttää ihanalta ja että hän on suloinen ja kaikki rakastaa häntä. Ja se on hirveän helppo kissa. Se on tosi ihana. Fun fact, kukaan mun kissoista ei tykkää, että niille sanotaan kiss, koska ilmeisesti se niille kuulostaa ihan liikaa sihinältä. Niin mä naksutan niille mun kielellä, aina kun mä haluan, että ne tulee luokse. Ne oikeasti tietää niiden nimet ja ne tulee luokse. Niitä vaan ei aina kiinnosta, koska miksipä ei. Sitten meidän tää kaikki tuorein lisä tähän perheeseen, eli Plini. Nytkö suloinen? Niin, oikein pyöreä. Plini on tämmönen lihapulla 4 jalalla. Plini on jo saanut kertaalleen pennut. Plini on näistä ainoa, joka on ulkolta loukutettu. Ja Plinin tarina on oikeastaan aika surullinen, koska hänellä on tällaiset ihanat pyöreät kauniit korvat. Ja sitten hänellä on pikkaisen lyhyt häntä, koska ne on pakkasessa tippuneet pois. Se on jotenkin hurjan metsästysviettinen. Se on aika aggressiivinen lihapulla, etkö ookin? Kovasti sanot vastaan aina. Ja sitten se rohmuaa kaiken ruoan, kun se on tämmönen lihapulla. Ja sitten se myös tekee kaikkea tosi kummallista. Esim. Peittää niinku myös ruoan. Että se käy, no niin mees nyt sitten. Eli se käy niinku, kun se on käynyt vessassa, niin se käy peittämässä myös niinku ruokakupilla. Eli se kapsuttaa niinku lattiaa siitä kuppien vierestä, mikä on tosi hämmentävää. Se myös kuolaa tosi paljon. Ja sitten se komentaa. Se juttelee kauheasti ja se komentaa. Plinillä oli tullessansa tosi pahat madot. Se oli madotettu siellä eläinsuojassa kyllä, mutta se oli pakko madottaa ihan sikamonta kertaa, että ne lähti. Se oli ihan hirveä episodi, se oli 5 kuukauden prosessi ja joka kerta kun ne tuli uudestaan, ne piti kaikki lakanat vaihtaa, piti kaikki tekstiilit piti imuroida, kaikki piti pestä kloorilla, mihin ne oli pyllynsä iskeneet ja kaikki kissat täytyi madottaa, kaikille täytyi laittaa semmoset pillerit suuhun ja se oli hirveä painiminen aina niiden kanssa sitten. Mut Plini on kauhean ihana. Plini on ihan mahtava. Se on niin söpö. Se on semmonen punkero, semmonen karvapallo. Ja sitten se tomerana kävelee täällä silleen. Kaikki on huonosti. Ja kauheasti komentaa. Sitten on Limppu. Limppu on nyt vähän järkyttynyt, kun hän haluaisi ruokaa. Katsot sä kameraan, Limppu rakas? Ei oo hätää. Niin. Limppu on tämän pesuajan ainoa poika. Saat mennä. Mene vaan. Ei oo pakko olla tässä. Limppu on tämän pesuajan ainoa poika tosiaan. Ja hän on... Mitäs sä nyt oot? 3 vuotta vanha. Ja Limppu on tullut mulle pentuna. Se on tullut kaikista pienimpänä. Eli se tuli suoraan luovutusikäisenä. Mä kävin sen sijaiskodissa valkkaamassa. Ja se oli siellä jo ihan hirveä riesa. Se kiusasi semmoista vanhempaa kissaa, mikä niillä oli. Ja se oli kauhean semmonen tarmokas. Ja se oli mulle jotenkin tosi hämmentävää, koska se leikkii tosi paljon. Ja Latte ja Mokka oli semmosia, että siis ei Latte edelleenkään leiki oikeastaan yhtään mitenkään, koska niillä on jäänyt se sosiaalisoituminen jotenkin vähän silleen kesken. Että ne ei niinku ymmärrä, että miksi pitäisi leikkiä. Leikkiminen on ihan noloa. Niin Limppu leikkii ihan mielettömästi. Se tykkää kauheasti häärätä kaikkea. Se tykkää myös tuhota kaikkea. Ja se musta tuntuu, että sillä niinku jäi jotenkin sen emon kanssa vähän välit huonoiksi. Koska Limppu on siis syntynyt sijaiskodissa, mutta sen äiti on otettu huostaan semmoisesta talosta, missä 1 vuoden aikana otettiin huostaan yhteensä 100 kissaa. Ja sillä kerralla, kun ne takavarikoi sen Limpun äidin, joka oli silloin tiineenä, niin sieltä lähti yhteensä 40 aikuista kissaa, joista 5 oli tiineenä. Eli yli 50 kissaa niin kuin yhdellä kertaa. Ja
se on musta vaan ihan kamalaa, että joku luulee, että on ok pitää niinku kissoja sellaisissa oloissa, että sitten ne oli ihan niinku villiintynyt siellä, koska ne tappeli tietysti niinku ruuasta. Limpun äiti ei ollut kauhean äidillinen, vaan se yritti niinku aina hyökkiä niinku niiden lasten kimppuun ja sitten se oli kauhean jotenkin semmonen, että se ei halunnut niitä pentuja niinku lähelle. Niin musta tuntuu, että Limpulla on vähän niinku muhun semmonen niinku äitisuhde. Että sitten silloin kauhean helposti niinku eroahdistusta. Se on ihan hirveän takertuva, mutta se on kauhean kiltti kissa. Mutta pääpointtina tässä on se, että siis kodittomista kissoista löytää ihan mielettömiä elinkumppaneita. Ne on niin rakastavaisia ja ne on niin kiitollisia siitä, että ne saa oman kodin. Ja ne on niin ihania. Ja vaikka esimerkiksi niin kuin niissä vanhemmissa kissoissa saattaa olla käytöshäiriöisiäkin, tai näissä pennuissa saattaa olla semmosia, joilla on vaikka jotain vikaa päässä, en tiedä, niin yleensä ne kyllä hoituu aika pienillä järjestelyillä, ja usein sitten ne niin kuin näissä eläintalon olosuhteet, kun ne kissat on siellä pikkasen pienissä oloissa, pienemmissä kuin mitä ne olisi niin kuin kotona, niin sitten ne usein rentoutuu kyllä, kun ne pääsee ihan omaan kotiympäristöön. Niin kyllä voin todellakin sanoa, että mun kokemukset niin kuin adoptoiduista lemmikeistä on niin kuin ihan mielettömän hyvät ja suosittelen sitä kyllä kaikille. Lisäksi, jos haluat ajatella tätä puhtaasti vain taloudellisista näkökulmista, niin esimerkiksi täällä Fesyllä, mistä mä otin, eli Päijät-Hämeen eläinsuojeluyhdistykseltä, kun mä adoptoin kissat, niin se on yleensä sitä semmoista 100 luokkaa. Et pennut on mun mielestä 120 ja sitten aikuiset on 100. Ja sitten, mä en tiedä, ennen oli ainakin silleen, että jos sä otat 2 yhtä aikaa, niin sitten sä saat jotain alennusta. Mutta joka tapauksessa siihen koko roskaan siis kuuluu kaikki rokotukset, madotukset, sirutukset, sterilointi. Ja se pelkkä sterilointi voi maksaa yli 200 ihan iisisti. Niin voin kyllä ihan siitä taloudellisestakin näkökulmasta suositella, että jos ei ole silleen väliä, että haluatko pentuja tai muita niin kuin teetättää tai alkaa kasvattaa tai muuta, niin suosittelen kyllä lämpimästi. Kiitos tosi paljon, että katselitte tämän videon ja toivottavasti nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!